päivä, että pätkähti. Paimiotutuksi osa 9. Hiukan satelee vettä, mutta ei aina tässä häiritä. Nyt ollaan pyhällä paikalla. Käännetään kamera. Eli Repälän kirkko. Tai vanha kirkko. Kirkon paikka siis. Se ollaan todellisuudessa. Puhutaan totta. Muu 1600 tai 50-luvulla niin viimeiseksi tänne on haudattu. Tämä viimeinen ihminen on haudattu tänne. Tästä on nyt vähän monta versiota, että onko tämä muka valahtanut tonne Paimiojokeen, mutta mä en tiedä pitääkö se paikkansa. Riisu kengät jalastasi. Paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Tällä paikalla sijaitsi Paimion vanha kirkko ja hautausmaa vuosisatojen takaa ison vihan aikoihin asti. Toi on pahasti. Tosta lopusta ei saa selvää. Jumalan kun. Se voi olla, että täytyy tarkistaa mitä siinä on lukenut. Kuusiaida pitäisi olla niinku kirkko on kai näiden matalempien puskien. Eli tossa on todennäköisesti ollut sakasti. Ja täällä on ollut sitten tietenkin pääovi on ollut tossa. Ja tässä on ollut asehuone. Jos mun tiedot pitää paikkansa. Eli tähän on sotilaat tullut täältä toisesta ovesta ja riisuneet aseensa tähän. Mä en tiedä onko nämä niin kuin vanhaa myötäilee kanssa samalla lailla. Onko siinä ollut laatat niinku. Täällä on tää kivi. Tästä mä voin kertoa sen, että mä olen viimeksi täällä käynyt noin 52 vuotta sitten. Mulla on kuva, kun mä roikun tuossa kivessä. Kyllä tää nyt tuntuu ainakin tästä kun katsoo, niin kyllä tää tonne valuu pikkuhiljaa. Tämmöstä historiaa.
petokuusiotalma vähän jo huonommassa kunnossa. Tämmöistä historiaa. Tällä kertaa. Paimio tutuksi osa 9. Nyt olisi taas toivomus, että olisi se peukku. Ja seurantaa. Näyttää, että pätkähtelee tasaisen tahtiin. Se on moro.